my god, mä oon ottanut tätä niin kauan, että me päästään tän. Jep, mäkin oon. Moi! Oh my god, moi! Minkä ikäinen hän on? 15. Mä oon pahoillani, mutta hän ei voi tulla tänne. Haittaako se sua, jos sä et pääse? Ei se haittaa. Te voitte mennä kaksi, sitten ei mun tarvitse tulla. Ok, sitten. Joo. Oota sit täällä, että sun vanhemmat tulee täältä. Joo. Mennään. Oh my god, se on niin söpö. Jep. Olkaa varovaisia. Ei toi nyt voi tehdä mitään pahaa. Voi se. No mitä muka. Wow.